No niin, moi. Ennen kuin kukaan suuttuu mulle, että hyi, kakka, yö, arkki, ihan paska peli, en pelaa, niin tää ei tule olemaan perinteinen pelivideo, vaan tässä tulee pyörimään mun oma tekemiä arkkivideoita vuosien varrelta taustalla ja mä en itse pelaa. Mä vaan haluan kertoa teille mun lempipelistä nimeltä Ark Survival Evolved. Mä en nyt ihan sen enempää sitten lähde varmaan avaamaan tämän videoagendaa, koska mä en itsekään ihan tiedä vielä, että millaiseksi tää muodostuu, niin mä tiedän ihan yhtä paljon kuin työkin. Mut mä vaan halusin levittää arkin ilosanomaa tai sitä, millainen peli se on mulle ollut. Ja Kertoo vähän, että mitä tää merkitsee mulle esimerkiksi tää peli. Tää video aihe, sinänsä on pyörinyt mun päässä jo pitemmän aikaakin ja mä oon tämän kaltaista video suunnitellut varmaan niin kauan kun mä oon youtube videoita tehnyt eli aika kauan. Mutta nyt mä sain sellaisen inspiksen tehdä tämmösen, koska mä oon ihan ei, ei, monen ihmisen kanssa, mutta muutama ihmisen kanssa on tullut puheeksi Ark. Ja he on ollut silleen, että no kun mä oon koittanut sitä, ja se oli vähän kökköpeli, että tehdäänkö siinä muutakin kuin kakataan ja juostaan rannalla, niin ilmeisesti tämä on vähän semmoinen peli, varsinkin silloin alkuaikoina ollut, että ihmiset on koittanut ja ne ei ole sen jälkeen koskenutkaan koko peliä ja ei ole heille valjennut, että mitä kaikkea siihen voi oikeastikin tehdä, mutta tota. Määhän on arkkia pelannut ihan julkaisusta asti, eli sieltä vuodesta 2015, ja mua on naurattanut tosi paljon tämä juttu, koska <laughs> Mähän en siis arkkia itselleni edes ostanut, että tässä tota, mun kaveri halusi peliseuraa ja se osti mulle arkin. Mulla ei itselläni silloin ollut varaa edes niinku ostaa arkkia. Se taisi olla silloin se joku 15 euroa, mutta mulla ei senkään vertaa ollut. Ei kyllä mutta... <kliin> tota, kaveri osti mulle arkin, koska halusi peliseuraa. Mä olin ainut, jota kiinnosti. Mä olin siinä vaiheessa varmaan jo nähnyt videoita arkista ja mä luulen, että mä olin eksän koneella pelannutkin sitä ensipuraisuni, koska muistan ensimmäistä kertaa arkissa pyörähtäneeni mä menin jollekin aivan random servulle ja mä oletan, että se on ollut joku official pvp servu, mihin mä oon itseni lyö lyöttänyt, koska mä en silloin vielä oikein, niin kuin, en mä ymmärtänyt mikä on pvp ja mikä on PvEn ero esimerkiksi. Mä olin ihan nuupi ja mä sinne menin ja mä onnessani kesytin jonkun ensimmäisen parasaurin ja rakensin pienen olkimajan siellä ja seuraavana päivänä menin katsomaan niin kaikki oli tuhottu siellä. Sitten myöhemmin mä sain itselleni kerjättyä tämänlaatuisen, joka tässä videolla nyt näkyy, niin tietokoneen itselleni, että mä pääsen pelaamaan arkkiin. Ja mä tosiaan arkin on ilmaiseksi saanut kaverilta, ja mulla on nyt yli 7000 tuntia pelattuna arkkia, niin on varmaan kaverin rahat mennyt ehkä ihan oikeaan osoitteeseen, ja ihan ei hukka on mennyt ne rahat. Lisärit on kyllä toki sit myöhemmin itse ostanut, mutta... <laughs> ja me tosiaan sitten kanssa ensimmäiset sitten löydettiin sitten semmoinen PVE-servu, Mä en tuosta PvPstä niin välitä, ja mun mielestä arkissa PvP on kamalaa, mutta PvE-servulle sitten lyöttäydyttiin varmaan, taisi olla official, ja tämä video on nyt sieltä kuvattuna varmaan meidän ensimmäinen luolaseikkailu on tässä menossa, niin siellä varmaan jurnutettiin ensimmäiset parisataa tuntia tätä peliä, ja vaikka se oli ihan kamalaa, siinä vaiheessa niinku... Silloin ei siinä pelissä ollut edes niinku kivigeittejä, että jos sä halusit ison geitin sun muureihin, eli ison portin sun muureihin, niin sun piti tehdä semmoinen metallinen. Suurinta osa resursseja ei ollut pelissä ja oli, ei ollut dinoja paljon mitään. Ja sit koska se oli official, niin tameajat, kesytysajat oli ihan hirveitä. Että niinku jossain kohti muistan, kun tuli doedikuruus, Uutena peliin ja me sitten haluttiin kaverin kanssa se semmonen kesyttää, niin me löydettiin sitten semmonen yli 100 levunen ja se tarkoittaa sitten myös sitä, että sen kesyttämisessä menee kauemmin mitä isompi levellisillä on. Ja mä aloitin sen kesyttämisen ja mä istuin monta tuntia jo sen kanssa. Vahdin sitä, että se pysyy nukuuksissa ja syö oikein. Ja mä jouduin siis mä lähteä nukkumaan kesken sen kesytyksen. Ja jouduin hänelle kaverille sanomaan, että sun pitää vahtia tää loppu. En mä jaksaa. Siis siinä kestää niin kauan officiaaleja. <coughs> <laughs> ne on niinku ihan uskomatonta, millaista pelaamista se on sit siellä officialeilla. Siitä huolimatta, että officialeilla on ensimmäiset kokemukset tästä pelistä, niin silti rakkaus kyllä tähän peliin säily onneksi. Jossain vaiheessa sitten tämä mun kaverikin lopetti, joka oli ostanut mulle arkin, ja mä sit siirryin pelikaistan arkservuille pelaamaan, ja mulla on sieltä kauneimmat muistot, niin siis ei pelkästään Ihan niin kuin arkistakin vaan. Mä mui siis mulla oli niin kuin mun ATK-uran ihanimmat ajat siellä. Enhän mä niin kuin, muuta tehäkään kuin pelata en mä tiedä, onko se tervettä, mutta siis se oli niin kuin, ihaninta aikaa vaan. Siis esimerkkinä siitä, että miten kauniita ja ihania ja lämpöisiä muistoja mulla on siitä ajasta, niin sit kun mä olin siirtynyt jo sinne pelikaistalle pelaamaan, niin silloin taisi tulla Arkkiin ensimmäinen Winter Wonderland-eventti, eli joulun alla tuli semmonen lumimaisema ja Raptor Klaus lenteli taivaalla jakamassa paketteja pienille Ark-pelaajille, niin siis se on heittämällä. Mun paras joulu ikinä, mitä mulla on ollut. Se tunnelma, mikä siinä pelissä oli, mä en pysty edes kuvailemaan. Siis muista, kaikilla on varmaan joku semmonen, tai suurimmalla osalla toivottavasti on joku semmonen lämpöisin lapsuuden joulumuisto mu ja semmonen pörrönen tunne sisällä. Niin se on se tunne, mikä mulla oli siellä siihen eventin aikaa. Ja en mä sinä jouluna oikein, mutta kyllä mä nyt tietenkin varmaan ne perinteiset jouluvietot tehtiin joo, mutta sitten mä pelasin vaan sen koko joulun arkkia ja söin hyvin. Ja mulla ei ole ikinä ollut, ei edes lapsena, niin mukavaa. Kertooko se sitten siitä, että onko peli hyvä tai eventti hyvä vai siitä, että mulla on ollut paska lapsuus, mä en tiedä. Ja on pikumpi, mutta se on niinku semmoinen tunne, mistä mä oon halunnut pitää kiinni ja niinku se tunnelma ja se, mitä mä kaipaan arkissa. Joo, on mä jaksanut seit yli 7000 tunnin verran pelata tätä peliä, mutta tämä peli on parhaimmillaan silloin, kun sä aloitat. Silloin, kun sä opettelet tätä peliä. Ja se on se, mitä niin mäkin joka kerta, kun mä aloitan esimerkiksi tämän alusta, tämän pelin tai sille alusta, että teen uuden hahmo ja aloitan, mikä syttelemään elukoita uusiksi tai koitan uutta mappia. Se on se tunne, minkä mä haluaisin takaisin, mutta se, se, sitä, sitä ei vaan saa enää takaisin sitten, kun on kerran pelannut. Ne on semmosia kokemuksia, mitä mä haluaisin, että jokainen niin kuin, kokee, koska mulla tosiaan on jäänyt niin kauniit muistot siitä ja se on se syy varmaan, miksi mä oon jaksanut sitten pelatakin niin paljon, koska nostalgia pärisen, vaikka nyt ei sinänsä mikään hirveän vanha peli ole. Sitä mä kaipaisin sit siitä Ark 2. Että se olisi yhtä uusi ja yhtä niin kuin, jännittävä ja mukaansa tempaava kuin Arkko oli silloin, kun aloitti. Pelikaistalla tosiaan pelasin sitten useamman vuodenkin ja sieltä on sitten tavannut paljon ihmisiä ja joiden kanssa edelleen on tekemisissä. Esimerkiksi meidän Superimpentti, hänet tapasin siellä ekaa kertaa. <hielorisaat> että ei sille niin hukkaan sitäkään. <hielorisaat> Senkään takia on mennyt, että sieltä on sitten ystäviä ja ystävän pongannut, niin tota, ei harmita yhtään, että. Vittu, iuskaamassa. Äh. Niin, ei harmita yhtään, että pelasin siellä ja pelasin pitkään. Sinänsä olisi ihan kiva, että olisi vieläkin semmonen yhteisö, missä pelataan. Toki meillä nyt nykyään on noin meidän omat, omat servut, missä me ollaan kaveriporukalla sitten pelattu, mutta se sitten on vähän eri asia kuin semmoinen julkinen yhteisö, mihin kaikki sitten pääsee mukaan, vaan me ollaan sitten semmoinen suljettu oma yhteisömme oltu nyt useamman vuoden. En mä tiedä, jos joku muistaa mun usein aika paljon vihaa herättäneen pinkiin paseen pelikaistalla, niin onneksi alkoa Jäin asumaan ilman vuokraa sun pääsi. Pelikaistallakin se aika kuitenkin päättyi. Se päättyi siihen, kun mä meinasin lopettaa koko arkin pelaamisen. Tu silloin tuli se surullisen kuuluisa Flyer-nerfi tähän peliin. Eli silloin oli aiemmin pystynyt modaamattomassa arkissa levelaamaan lentäjien speediä, mutta sitten se vaiht David vaihtoi sen niin, että Vanilla pelaamisella ilman modeja, se ei sitten onnistu. Eli lentäjät on sitten tosi hitaita siihen verrattuna, mihin oli itse tottunut, ja mä olin niin vihanen siitä päivityksestä, että työ, että uskokkaa. Mä siis lopetin moneksi kuukaudeksi silloin muistaakseni sen pelaamisen, mutta halu pelata oli kuitenkin sitten niin iso, että mä itse opettelin sitten servujen pyörittämiseen ja hankin oman servun, ja siinä vaiheessa oli varmaan sitten jo hirveän nopeasti tulikin sitten niitä se fly flyer-modi, mikä se nyt tuli Classic Flyers. Tää toki myöhemmin nyt sitten on muuttunut siihen, että sä pystyt itse servuasetuksista valitsemaan ilman modejakin, että saako lentäjille sitä speedia levelattua, mutta se oli monta vuotta, että sitä ei voinut sen takia sitten siellä pelikaistellakin se pelaaminen loppui, kun heillä oli ainakin silloin, mä en nyt enää sit myöhemmin tiedä, miten on mennyt, mutta he ei silloin äh, modeja halunnut käyttää, niin se sitten loppui siellä ja mä aloin sitten omia pyörittää ja ne on edelleen olemassa, että mä en nyt muista mikä se vuosiluku sitten on, varmaan siitä Flyer Nerfistä voisi tarkistaa, että mikä, mikä se aika, ajankohta on ollut, kun minulla on niin hirtänyt kiinni, että on ihan vittuillakseni alkanut omia servuja pyörittää. Me, me, meille sitten muodostui, että oli muutama kaveri, jotka sitten siellä pelasi ja aluksi olikin vaan silleen, että mä pyöritin yhtään servua ja muut tuli sitten sinne mukaan, mutta sitten nyt meillä nyt on niitä ihan kaksi, niitä servui, kaveri pyörittää sitten sitä toista ja mulla on se meidän Ragna edelleen käytössä, joka nyt sitten oli kuitenkin se, ei se ensimmäinen servu ollut, minkä mä laitoin pystyyn, mä muistaakseni niin laitoin jonkun tosi modatun, siinä oli joku, oisko ollut jotain Annunakia tai jotain tämmöistä, näitä ihan Game Changer-modeja mukana myös, ja joku modimappi. Mut sit kun Ragna tuli, Ragnarok-mappi julkaistiin, niin se, äh, silloin vaihettiin siihen, ja se on sen jälkeen oikeastaan ollutkin olemassa, että se on nykyään meidän semmoinen dinovarasto, ja johon me ollaan kerätty sitten kaikki meidän rakkaimmat aarteet sitten näiltä meidän seikkailulta, koska sitten tietenkin aina kun on tullut uusia lisäreitä, niin näitäkin mappeja ollaan sitten muutaman viikon verran pelattu, ja kaikki ollaan kyllä varmaan käyty läpi, jos mä en ihan valehtele, taitaa SE, eli Scorched Eart. Mä en osaa sanoa sitä kunnolla, mutta SE taitaa olla ainut, jota mä en itse koskaan pyöritellyt. Mä sitä silloin vähän testasin, kun se tuli, mutta se on paskin lisäri, mitä tällä pelillä mun mielestä on. Se on tylsä, keltainen, ruskea. Ei siellä oikein ole mitään. Ei nykyään niitä kuitenkin on joka mopissa, niin se erikoisuuskin siitä sitten katoaa. katosi aika nopeasti sitten. Mulla nyt ei sinänsä hirveästi mitään asiaa niistä lisäreistä ole. Jokaisella on oma makunsa ja oma mieltymyksensä, mutta sen verran mä haluan sanoa, että mun Mielestäni Aberration on arkin paras lisäri. Se on, se, se on semmoinen mappi, että se tuo vähän takaisin sitä uutuuden viehätystä, kun siellä käy, koska se on niin erilainen. Sitä pelataan niin erilailla kuin muita arkin mappeja. Siellä niin kuin, sit joutuu vähän niin kuin jo miettimään, että mitä tekee ja miten tekee. Genesikset on kanssa ollut mun mielestä tosi hyviä. Ihmiset ei ole vissiin hirveästi niistä tykännyt. Mä tykkäsin varsinkin siitä ekasta Genesiksestä, vaikka siinä nyt olikin vikoja ja puutteita, mutta sekin oli sitten sen verran tarpeeksi erilaista, että sitä jaksoi sitten vähän pidempäänkin pelata ja haluaisin vielä uud uudestaankin käydä. Genesis 2 sitten taas oli jo vähän pettymys, koska sit siltä ootti, sen takia kun se Genesis 1 oli niin jännä ja erilainen puutteistaan huolimatta, niin siltä ootti sitten vähän enemmän, mutta sitten se olikin vähän pettymys, ja se jäi aika lyhkäseen senkin pelaaminen kyllä. En mä nyt osaa mitään niinku kertoa, että miksi ihmisten kannattaisi pelaa Arkki, tai mitä kaikkea tässä voi tehdä, siitä tulisi liian pitkä video, ja mä kun en tiedä kaikkea, mitä tässä voi tehdä, ja mä oon huono selittämään, niin mä en semmoiseen lähde, mutta jos niinku oikeasti survival-pelit kiinnostaa, ja semmoinen itsenäinen tekeminen, itsenäinen opettelu ja seikkailu, <laughs> Niin silloin mä kyllä niin kuin, oikeasti suosittelen koittaa vaikka uusiksi sitä arkkia, jos on koittanut silloin vaikka 2015-2016 ekaa kertaa ja oli pettynyt siihen arkkiin, niin kannattaa koittaa uusiksi älkää menkö minnekään offisiaalille, älkää menkö minnekään tosi modatulle servulle, missä sul menee hermo siihen, että modeja on tuhat. Joku pieni, pienen yhteisön vähän modattu tai vanilla servu, semmoinen rauhallinen kokemus, varsinkin jos PVE siis kiinnostaa, niin semmoiselle kannattaa mennä ja siellä katsella ja ihmetellä, koska tämä peli parhaimmillaan voi oikeasti olla niin hyvä, että siitä puhuttaessa melkein alkaa itkettää, koska mä oon niinku ihan vähän niin kuin kyynelten partaalla tässä, koska mulla on niin pörröneen fiilis vaan sisällä puhua arkista ja muistella sitä kaikkea, mitä on tehnyt ja miten paljon hauskaa mä oon oikeasti pitänyt tämän kanssa, miten kauniita muistoja mulla on, mitä kaikkea on tapahtunut ja mitä on tehnyt ja mä muistan kaikki mun melkein, tai melkein kaikki mun eläimet, mitä mä oon kesyttänyt ja millaisia beissejä mä oon rakentanut ja kenen kanssa mä oon rakentanut ja seikkailulla ollaan käyty ja bosseja ollaan tehty. Ja miten voikaan videopeli olla niin tärkeä kyllä mä selviäisin siis, jos mä en enää ikinä pelaisi arkkia. Ei se nyt niinku siis semmonen ole, mutta siis miten paljon voi yksi videopeli tehdä? Miten paljon se voi varmaan ihan muuttaa kisoa ihmisenä? En mä, en mä nyt ehkä ihan niin pitkälle menisi, mutta siis miten, se on kuitenkin aika paljon vaikuttanut mun elämään. Varmasti on, mä nyt en osaa nimetä erikseen, että millä tavoin se on vaikuttanut mun elämään, mutta siis varmasti mä olen just tämä ihminen nykyään arkin takia, luulen. Niin, että en mä arkin pelaamista varmaan vielä ole lopettamassa. Toki tietenkin nyt on tahti vähän hidastunut ja enää oikeastaan käy vain syöttämässä välillä niitä elokuita, mitkä seisoskelee tälläkin hetkellä servuilla. Kyllä mä aika kovasti odotan sitä ark -kakkosta. Ihan vaan kun mä haluaisin, että se olisi vaan sit parempi ark. Tai mä toivon, että se olisi, koska niinkin paljon kun mä tätä peliä rakastan, niin onhan tämä nyt ihan murheen kryynissä kuitenkin sitten to toisaalta, että pukeja on ja niitä ei ole koskaan korjattu, mapit on rikki ja niitä voi exploittaa. Ja kyllähän niin kun tässä on parantamisen varaa hurjasti olemassa, sillä toivoisin, että Ark 2 olisi sitten se semmonen parempi korjattu, arkki semmoisena, mit, mitä mä oon rakastanut, ja jos olisi paljon uusia ja jännittäviä asioita ja paljon opeteltavaa ja nähtävää, sitten löyt- ois taas semmonen, taas semmonen ihana into ja halu pelata jotain peliä, ja ei malta oottaa, että pääsee servulle ja ihmettelemään ja hakkaamaan puita ja <tosilta> syöttämään elukoita ja priidaamaan vauvoja ja ihmettelemään sitä kaikkea ja seikkailemaan ystävien kanssa. Se on vaan se, mitä mä haluaisin. Ei mulla silleen niin kuin muita erityistoiveita oikein ole, ja se on vähän semmonen kyseenalainen toive tuokin, kun ei se ole mitään konkreettista. Se riippuu ihan vaan siitä, että millainen, tai siis niin kuin millainen siitä vaan tulee ja millainen fiilis mulle siitä herää. Mutta ei mikään muu peli oo ollut tämmöinen mulle kuin Ark on ollut. Kyllä mä monista peleistä tykkään, mutta Ark on semmonen, mitä mä tuun aina rakastamaan ja mihin mä palaan luultavasti aina uudestaan ja uudestaan. Mitähän kaikkea mieltä tuli tässä nyt höpötettyä. Mulla on ihan hirveä hiki taas. Mulla on vieläkin se mun kortisonikuuri menossa ja huomaan varmaan jo naamanleveydestäkin, että kortisoni on ja siksi mulla on tää huivikin päässä ja tukka kiinni, koska mä olen vaan limanen ei vittu tästä elämästä tule yhtään mitään, vittu. No muutama viikko tätä, niin sit ehkä, ehkä, on ohi tämä. Parempi on jo olo ainakin, niin se, sen nyt on varmaan se pääasia. No tässä nyt oli, mä en nyt vittu, kun mulla on siis käsikirjoituskin ja kaikki, tai tuommoinen muistilappu tuossa naama eessä. En minä enää muista, mitä mä noista asioista sanoin ja onko, oliko niissä mitään järkeä, <hysy> mitä mä nyt tästä haluaisin tehdä. Mutta tää oli mun lempipeli. Ark Survival Evolved. Saa tuomaroida. Mäkin tuomaroin. Ei mun muuta. Heippa!